Länniliigan finaali IFK Narokerä pelataan ensi lauantaina Helsingissä. Narokerän huoltaja Tero Mäkinen. Miten huoltaja valmistautuu peliin? No, tämmöiseen finaalipeliin niin koitetaan mahdollisimman rutiininomaisesti valmistautua. Et ei mitään spesiaalikikkoja eikä mitään muuta. Et kaikilla pelaajilla olisi ihan samat rutiinit kuin ihan normaalinkin sarjapeliin. Että sillä pyritään menemään, ettei häiritä äijä sen kummemmin. No, itse olet huoltanut pitämään aikaa jo Narokerää ja tällä kaudella myös Suomen A-maajoukkuetta. Mitäs henkilökohtainen kausi on mennyt? No, täytyy sanoa oikein mukavasti, että oli mukava päästä maajoukkojen mukaan vähän haistelemaan tämmöistä kansainvälistä tunnelmaa. Ja sielläkin oli tosi hyvä tiimi. Pelaajat oli ammattilaisia, niin huoltohommat oli aika helppoja kuitenkin sitten. Tietysti aina työtä ja touhua riittää, mutta... No, sinulla kulkee mukana tällainen, voisi jopa sanoa, että hiihtoliiton tyylinen huoltolaukku. Mitäs tästä sinun laukustasi oikein löytyy? No, kyllä siinä kaikki nuo perusrutiinit, mitä nyt voidaan tuossa pelin aikana tarvita. Että se on tuolla kenttäreunalla semmoinen survival pack, eli mitä nyt tässä aikaa saatossa kokemuksen perusteella vähän haalittu tavaroita sinne kasaan, niin ei mitään mullistavaa, mutta... Sinut tunnetaan myös siitä, että aina pelin jälkeen niin pelaajilla palautusjuomat on valmiina. Mikä palautusjuoma nyt sitten on lauantai-finaalin jälkeen pukuhuoneessa? No sitä ei ollut vielä joukkueen johdon kanssa päätetty, mutta todennäköisesti aika perinteisillä palautusjuomilla mennään. Okei. No vielä loppuu semmoinen kysymys, että vaaka vai pystykivi? Ehdottomasti vaaka. Kiitos Tero Mäkinen ja tsemppiä finaali. Kiitoksia.